herra, mä juuri käsin sanoa, että uottavat teitä alla rannassa. Selvä, kiitos. Huomio miehet, valmistautukaa. Liikkuessa pidetään ne suut kiinni ja käytetään ainoastaan käsimerkkejä. Lähdetäänpä sitten. Hienona sarjana, mutta heidi autot, jotka ovat siellä, puikillisivat nopeasti ilmasuojiin. On kaksi tummakylkistä. Herra majuri, kapteeni Koskinen käskystä paikalla. Iltapäivää, kapteeni. Olettekin siinä näköjään jokainen. Käyn siis suoraan itse asiaan. Ryssän hyökkäys täällä Rukajärvellä on tämän päivän aikana edennyt rajusti. Siirrytte osastonne kanssa aluekätkö ykkösen kautta, jossa täydennätte aseistustanne ja varusteitanne. Silti jatkatte kokoontumispiste ykköseen, jonka maastoon tukeudutte ainakin ensimmäisen yön ajaksi. No niin, ei liene kysyttävää. Lähettäkää aamuille lähetti tähän samaan paikkaan tuomaan minulle raporttinne. Kaikki tässä oleva kalusto on käytettävissänne. Yrittäkää saada kaikki mahtumaan noihin ahkioihin. Yrittäkäähän pärjätä. Pankaa se ryssän takamuspuoli oikein kirvelevän kuumaksi. Toimikaa. Seis! Katsokaas tuonne jäälle. Onko tuo lentokone? Huomio! Tämä on ryssän kone. Näyttäisi rataa hävittäjältä. Nyt silmät tarkkona. Lentäjä saattaa olla jossain lähellä. Perkele! Tuolla on joku piilossa! Stoi! Jeesevel Nuutsia! Turkan! Lukiver! Mistra! Nyt sitten tarkkana. Tästä alkaa ryssälle menetetyt alueet. Tälläkin paikalla tapeltiin vielä varhaan aamupäivällä melkoisen rajusti. Kaatuneita on vielä siellä täällä. Tuntematon ase 100. 6. Odotan. Ryssä partio oikealla. Päät alas, että pysytään liikkumatta. Antaa niiden mennä ohi, jos eivät huomaa meitä. Perkele. 2. Kaatui. Voi helvetti. 5. Kaatui. Hiljaa! Sieltä kuuluu nyt pirumaista pulinaa tuolta ylhäältä. Missä olette? Sotilas, hoideltu. Trivoga! Trivoga!